Toukokuussa avataan taas ovi parvekkeelle, astutaan takapihalle aurinkoon ja ruvetaan töihin. Piha ja parveke alkaa 3. toukokuuta 8 Maikkarilla. Tule mukaan! Din man driver en stor marijuanaproduktion. Det har han gjort i många år. Jag vill att du ska ta hand om firman medan jag är här inne. Vem jobbar du för? Gåsmamman Naaras leijona. Tänään 9. Ranskan presidentinvaaleista alustavat tulokset, kohta tunnelmat Pariisista ja analyysit täältä studiosta. Uutisissa myös kirjavista huumerangaistuksista ja keksinnöstä, jolla ilmanlaatua voi seurata kännykästä. Oikein hyvää iltaa myös tulosruudusta. Espanjan Rafael Nadal vei nimiinsä Tenniksen Monte Carlon Masters-turnauksen.